Päivä. Ihan hieno lauantaipäivä kyllä ilman puolesta. Tänne ehkä ole niin kuuma mitä eilen oli. Se ei haittaa, menisin käyttämään sen pikku päiväretken tekemässä tuossa. Tai niin ajelin tänne Pasaslompoloon ja suunnitelma on, että mä kävelisin tästä tuohon Rautujärvelle. Siinä voisi käydä vaikka välipalat imemässä ja kahvit siinä. Ja sitten sieltä ajattelin, että mä sitten no pitää katsoa. Varmaan tuo Lompolopäät meinasin kiikkua ylös ja sit sieltä iltasella tänne autolle päin takaisin sitten. Ja semmonen pikku plääni oli mielessä. Mut katsotaan, mä menen siihen Rautujärvelle ensin ja katsotaan mikä on meininki siinä. Kyllähän mä sen tietenkin käyn kiikkumassa ylös, ei se siitä jää kiinni. Huomaa kyllä, että täällä on öttiä sit herännyt. Mulla on kyllä olemassa näihin housuihin lahkeet tuolla matkassa. Että jos ne alkaa häirittämään liikaa, niin vetää se lahke paikalle. Mutta eihän se liikkeessä häiritte. Sehän tällä kun paikallaan jäpittää, niin tässähän se häiritsee kyllä. Ei mitään. Lähdetäänpä pikku trippi käymään tuolla Rautujärvellä. Ja tässä tulee varmaan, kun mä kierrän tän lenkin, niin joku 8 kilometriä suunnilleen. Se on ihan hyvä semmonen pikku päiväretkisysteemi, mutta ei mitään. Lähdetäänpä käpsyttelemään. No niin, nyt ollaan tässä Taimenlantossa. Tästä hei Rautujärvelle enää ole niin lyhyt matka, että mä ottaisin kiveen tuosta ja melkein osuus siihen tuvaan kattoon. No ei nyt ihan, melkein kuitenkin. En tiedä, ei ole tullut käytyä koskaan niinkö sulamaan aikana täällä. Niin on tää kyllä ihan erilainen kokemus taas, että kun aina on ollut talvi, kun täällä on käynyt. Joko kelekalla tai sitten hiihtohommissa. No, kelekalla enemmän. Se on yksi pääsiäinen mä hiihdin silloin noilla liukulumikengillä tuolta Pasasjärveltä. Aivan jumalattomia ahkioiden kanssa tuonne Rautujärvelle viettelemään pääsiäistä ja sitä rataa. Oli ihan se melkoinen mäki kyllä tuolta Pasaslompolosta noussa sen retelin kanssa, kun mulla taisi olla 100 litraa koivuklapia kyytissä ja kotatelttaa ja kaminaa ja kaikkia muita systeemeitä, eväitä sun muita. Niin ei se kevyesti tullut, kun ei niissä liukulumikengissä se pito ihan mikään parhain mahdollinen ole. Se oli työ ja tuskan takana toi mäkiin noussa silloin ylös, mutta sinnillä sitä tultiin. Ja mä muistan tässä mä sitten pidin olisiko mä kahvitauon tai jonkun pitänyt silloin tässä Taimenlantossa. Siitä sitten siihen Rautujärvelle asti mentiin. Semmosia. Mutta ei mitään. Höpinät sikseen ja lähdetäänpä
jatkamaan matkaa. No niin, sitä tultiin tähän Rautujärven päivätuvalle ja tässä oli muitakin retkeilijöitä oli tässä käymässä. Niin 2 näkyi menevä lähtevä just tästä kun mä tulin tuolla pikkusen kauempana ja yksi oli tuossa tulipaikalla. Ja mä ajattelin tulla tähän tuvan puolelle vetämään pikku päivälliset ja jos sitä sitten sen jälkeen vähän lepäilis ja lähtis käymään tuossa Lompolopäässä ja sit siitä autolle. Siinä on ihan kelpo plääni tälle päivälle. Ei muuta kuin aletaan toteuttaa. Kylläpä on kuumaa. Tapa jäähtyä hetken aikaa. Kun on niin mukavan näköinen hiekkapohja, että jos olisi vähän syvempi, niin saattaisin kävästä jopa uimassa. Mukavasti viilentää kyllä jalkoja tää vesi. Oi että.
Täällä on hieman parempi keli nyt tähän huiputtamiseen, kun silloin kun menin niillä liukulumikengillä. Heti kun pääsin tuonne päälle, niin ei nähnyt enää mihinkään. Nyt ei ainakaan vaikuta, että tapahtuisi mitään sellaista. Toki ei sitä vielä tiedä. Epäilenpähän vain. Täällä on tämmönen private spa tämmöisellä aika karulla maisemalla, mutta kyllähän tuohon melkein pulahtaisi. Mä muistan, mä olen käynyt täällä silloin just tässä samassa kohdassa silloin suksilla. Ja mä en vaan muista, että mistä mä menin ylös silloin tuonne. En muista yhtään, mutta muistan tämän kohan kyllä. Toki talvella vähän enemmän lunta oli täällä. Hui. Melkein vois väittää, että tulee lämmin, mutta ei ihan vielä kuitenkaan. Ei se ole, ajattelee vaan, että kun pääsee ylös, niin mulla ottaa palkinto siellä, koska meikähän just muistin, että mulla on Pepsi Max-tölkki tuolla repussa. Niin. Sen huitassa tuolla päällä, niin se on kuule uusi mies taas. Jaksaa kiikkua vaikka kerran, ei kiikkua, kun kävellä kerran alas ja kiikkua kerran vielä ylös. Tai jotakin, hui, semmosia. Ja no, sehän täällä on kas positiivista, että mulla ei ole oikeastaan kiire yhtään mihinkään. Ei oo töihin eikä mihinkään kiire. Toki maanantaina on, mutta nyt tänään ei ole. Hui! On se kovaa touhua. Joo. Ei mitään. Katsellaanpa sitten Pepsi Max-tölkin äärellä seuraavan kerran. Niin, sitä päästiin jo. Tai päästiin vaan sinne minne pitikin päästä. Tuolla olisi vielä vähän korkeampaakin kohtaa, mutta no, mä luulen, että tästä on parempi näkymä. Ja mulla tästä suoraan tonne kun lähdetään, niin se on oikeastaan suoraan sitten autolle siitä. Joo. Kyllähän se lämmin tulee tuossa noustossa, mutta onneksi täällä tuulee vähän ja saisi tulla vielä pikkusen enemmän. Täällä on jonkun verran näitä pikkuötököitä, mutta ei se mitään, ne kuuluu kesään kuitenkin. Mutta no, nyt kauan odotettu hetki, tai siis unohdettu hetki. Minä juon sen Pepsi Max-tölkin ja sit mulla olisi toi maitorahkakin vielä. Mut sen mä taidan vetää se autolla sitten vastaan. Ja nyt
mä saan palkita itseni näistä puristuksista, mitä tänään on tehty. Tänään on niinku, tästä kun mä menen vielä autolle, niin se on joku 8 kilometriä suunnilleen. Vähän päälle varmaan kiertelytten ja kattelutten kanssa. Ihan okei, ihan okei. Mukavampi se täällä käydä vähän touhuilemassa, entä tuolla lenkkipoluilla sitten. Oi, kuulitteko mikä ääni? Chup. Mutta ei ollut kaljaa tällä kertaa. Kyllä se vaan on hyvä. Kyllä se vaan on hyvä. Mä ennen aina join kyllä kaljaa, kun mä kävin jossakin touhuilemassa näitä luontohommia. Mutta en mä tiedä. Ei mulla enää ei niinkään tule sitten kaljaa juotua. Mä tykkään ottaa aina nykyään Pepsi Max tölkin mukaan silleen, että 1 Pepsi Max per päivä vaikka vaelluksella. Tai ei nyt joka päivälle. Niin se on paljon parempi kuin joku kalja tai lonkero tai ihan minttuviina tai ihan mikä vaan. En toki tuomitse ketään siitä. Jokainen saa tehdä ihan niin mitä itse haluaa. En tuomitse. Mutta tää on mun juttu. Tulla johonkin tunturin päälle tai leiriytyä johonkin, niin juopassa Pepsi Max tölkki muun muassa. Se riittää mulla ja vaikka pari mynttonia suuhun sitten kun lähtee. Niin. Mut joo, ei mitään. Vetäs tää Pepsi Maxi tästä nassukkaan ja lähdetään sitten tonne autoa kohti. Se on aika lailla tästä suoraan, kun mennään tonne alas. Niin tjum, sinne tulee. Toki minut tuntien niin melkein kiertää tuonne kilometrin päähän ja kävelen kilometrin lisää sinne autolle, mutta eipä se nyt ole niin justiinsa. Kyllä tää vaan aina palkittee, kun pääsee vähän tämmöiseen tunturimaisemaan. Ja sitten muutenkin, kun ei ole niin tullut vielä kesäaikana käytyä täällä. Tai siis Hammastunturissa olen käynyt kesäaikana, se löytyy tuolta. Mutta tätä en ole kesäaikana sitten käynyt vielä. Niin ihan hauska minun mielestä. Tai hienon näköinen. Oli muutenkin hieno tulla tuolta alhaalta, että oli monenmoista muotoa. Niin se kyllä kelepas kyllä kattella ja kiiveksiä siellä kalliota pitkin. Tulen kyllä toistakin käymään täällä. Mä melkein kohta annan jo periksi, että mä laitan noin lahkeet paikalle ja heitän tuulitakin tähän päälle, mutta en anna vielä periksi. Pitää vaan saada itse semmoinen sen mielentilaan, niin sitten tuntuu, että niitä ei olisikaan enää täällä, tai ei välitä vaan niistä ollenkaan. Se on vähän miten asiat ottaa. Okei, en mä ihan noin viilipytty ole, mutta sanotaan nyt kuitenkin näin. Jees, ei mitään. Mä huitasen nyt tän naamaan ja lähdetään liikenteeseen.
Tämä häkiseiti tuli naamaan. Sitä minä heilun tämän kameran kanssa täällä. Ui. Oi. No nyt sitä oltais aika lailla alhaalla. Vielä pikkusen laskee tosta, mutta tässä oli oikeastaan kovin jyrkänen nyt tähän loppuun. Ja auton mä näjenkin jo tästä. En mä tiedä näkeekö sitä sinne kameraan sitten. Voidaan kahtua. Ei sitä ihan näy tällä laajiksella, mutta siellä se kuitenkin on. No niin, näin sitä vaan selvittiin tänne autolle. Tai eihän siinä ollut kyllä epäilystäkään, etteikö selviäisi. Joo, ihan niinku kokonaisuutena niin tosiaan niinku kaikin puolin onnistunut päivä, ettei mikään ei olisi voinut olla niinku paremmin tai huonommin. Tai siis monikin asia olisi voinut tietenkin olla huonommin, mutta paremmin ei oikeastaan olisi mikään voinut olla. Joo, oli kyllä mukava käydä vähän Rautujärvellä pyörähtämässä näin kesäasennossa ja sit mukava oli käydä sitten myös vähän tunturissa kiikkumassa. Se on aina mukavaa. Eikä sille ihmeemmin, siis eihän tuossa toki tullut 8 kilometriä, mutta ei niinkään ihmeemmin, ei kyllä ramassa tai mitään, että olisi voinut niinkö pitempäänkin mennä ja tällä. Menihän tuossa tietenkin oma aika, että meikä piti semmoista rauhallista tahtia. Tasaisen tappavaa tahtia pidin ja istuskelin menemään, jos oli hienoja spotteja ja en kiirehtinyt, että oli kyllä rennon letkeä meininkiä ja tietenkin ottaahan se oma aikansa, kun siellä kuvailee ja tälleesti. Ja on se vaan niin aina ihan huippua, kun ei kuulu puhelin. Tietenkin tonne ylös kun meni, niin puhelin kuului, mutta muuten ei sitten kuulunut. Ei mitään. Hienoa, jos olet katsonut tänne asti videon ja sitä rataa. Ja mä lähden kyllä nyt pikkuhiljaa kotiin päin. Vetäisin maitorahkan vielä tuossa autossa ja ajelen kotiin sitten. Ja ei mitään. Palataan seuraavien retkien ja vaellusten parissa. Jees. Ei muuta kuin hyvää työt kai voi jo tähän aikaan sanoa. Se alkaa pikkuhiljaa olemaan kello jo sen verran. Niin. Mut jees. Ensi kertaa.